Amsterdam on saanut nimensä kaupunkia halkovan Amsteljoen mukaan. Joki porottiin 1200-luvulla ja vanha pato sijaitsi nykyisen Damaakin kohdalla. Nimi Amsterdam tuleekin lähes suoraan sanasta Amstel ja Dam. Nyt on ilma muuttunut. Kova tuuli ja sataa vähän lunta. Pikkuinen tullut ilmaa. Nyt ollaan kielessä kaupungissa. Amsterdamin Chinatownin alue koostuu useista täyteen ahdetuista kaupunkilohkoista, joista löytyy ravintoloita ja kauppoja. Chinatownin nimi on vähän harhaanjohtava, koska siellä sijaitsee yrityksiä ja asukkaita useista eri asekulttuureista, kuten Thaimaasta, Malesiasta ja Indonesiasta. Aina kattaa Oudankörkkiä nyt. Taina täällä ei ollut ravintolat auki oikein, aikaa kello 12. Kuluttaa aikaa ja menemme syömään. Jos en ihan väärässä ole, niin tämä on nyt Oudankörkkiä. Vanha kirkko. Nyt on vähän odotettu sisällä. Tosi iso ja tosi hieno paikka. Mä vähän kuvailen itse. Oude Kerk on Amsterdamin vanhin rakennus. Noin 1213 saakka nykyisen Oude Kerkin sijalle oli pystytetty puukappeli. Ajan mittaan tämä rakenne korvattiin kivikirkolla, joka vihittiin vuonna 1306. Koska kaupunki kasvoi nopeasti, Oude Kerk on moninkertaistettu ja laajennettu. Oude Kerkin sisustus purettiin elokuun 1566 tapahtumien aikana, jolloin Amsterdamin väestö valloitti katolisen kirkon. Niin sanottuun 1578 muutoksen aikana Oude Kerkistä tuli reformoitu protestanttinen kirkko. Kattaa upeaa tie, jostain puusta tehty. Kaarevaa.